No niin, hei vaan kaikille. Tervetuloa tänne Savon ammattiopistolle, Kuopion kampukselle. Meidän vähän tutustumaan meidän uusiin tuotteisiin ja välineisiin kiinteistönhoidon opetuksessa. Meillähän taustalla näkyvä Aura-malli, eli Starkin U-Aura Relax-toiminnolla, on nyt uusinta uutta meidän opetukseemme. Ja mikä tuotteessa on hyvä ja erittäin niin kuin suurella merkityksellä meidän työyhteisössämme on se, että laite on valmistettu Suomessa, kotimaista tuotantoa ja mikä kaikkein parasta, lähituotantoa, eli hyvin läheltä meiltä Savosta. Miksi tulimme Relax-toimintoon Auraan valinneeksi? Yksinkertainen syy on se, että se on ehkä tällä hetkellä markkinoiden parhaimmasta päästä oleva monitoimiaura kiinteistönhoidon käyttöön. Eli työskentelyä voimme työskennellä eteenpäin, taaksepäin, hyvin ahtaissakin tiloissa. On turvallinen törmätessä kaivon kansiin, korokkeisiin. Vapautustoiminta toimii erittäin hyvin terissä, mutta mikä suurena lisäominaisuutena on se, että sitä auraa pystytään käyttämään myös tämän kyseisen toiminnon myötä polanteen poistamisessa. Eli pienimuotoisia lisätoimia on tullut tähän kyseiseen auraan.